koskaan tuota niin pyöräytellä täällä turvaistuutta kiinni? Joo. Tai jotain, tarvitsi mitään työkaluja? Tämä oli mulla. Tämä ei näyttää, että ei. Joo. Tuu tänne pyrsimme kantaa sun. Tehdä näitä ihan klassisia. No mitkä on klassisia? Tuo meidän osaa mitään. Niin. Ja sitten tietysti, tää on ihan vanha olkapäävahvistus. Tätä kun vetää tässä 3 minuutin sarja, niin nopea. Tää on kans ukonliike. Sellainen vahvistus. No ei siis nyrkkeilijät tekee tuota paljon. Tai jotkut. No, sen helppo on tällä liike. Kuuluu kans pieniin painoihin. Tää on sellainen, että kuuluu tehdä nopeeta, hermottaa kanssa. Sä voit tehdä Pikachuilla tota samaa. Pikachut on sulle sopivan painavia, kato. Äiti on isompi kuin sinä. Sä voit tehdä samaa liikettä Pikachuilla. Näitä osaatko? Eli se ei ole enää wolfin kieltä, vaan se imitoi rummun ääniä. Taassa vahrava tsetse pahvivi. Sehinta vahravi taa rakinta taas. Taas kiinja vahvar takitaki. Takitaki taas. Tsetse tsepa. Takitaki taas. Tsetä kiin kiinja vahvar. Tarttava taas. Kisa vata rakia vata. Kiinja vahvava. Kiinja ahmala. Rechapa. Kinjapa, kinki taas, tavara, tsepa, tavara, tse, viis, wow. Sitten tulee sama rytmi vielä rummulla, ikään kuin sama juttu. Tsepa. Kinki, tapa, tarttapa taas, kinjapa. Wow. Sitten tulee soo.